takana. Eli Robertson 7. Ai. Edwards ulos ja siinä ajoko... Ei, nyt oli Marko Melandri. Jälleen kerran. Ja peilis ilmeisesti on tämä toinen kuljettaja. Ja viimeksi Melandri vei Barroksen mukanaan. Ja nyt on Sete Kipernau kärkipaikalta ulos. Kummatkin Gresini Movistar Hondan kuljettajat samalla kierroksella, suurin piirtein samalla sekunnilla ulos. Tästä tulee todella kummallinen kilpailu. Valentino Rossi johtaa kilpailua.